Fy saatana, mä saikaan. Linkki lahjotti 350 euroa Nintendo Switchiin. Anteeks? 300 vitun 50 euroa! Vittua. Mitä helvettiä, mies? Mitä vittua? Mitä vittua? Vittu, mä säikähdin ihan vitusti. Ei jumalauta. Ei vittu. 300! Vitun 50 euroa! Mitä vittua? Onks enää missään mitään vitun järkeä? Nyt se hävisi tonne keittiöön, jos eksiä. Järkytyksä? Järkytyinkö? Vähän ehkä taisit. Mitä vittua? No, hino... Mä eka kustaa housuun, kun mä sain ihan niin tota vitun ilmoitusta. Kusiko hinori housuun? No melkein. Kiitos! Vittu! Kiitos! Kiitos vittu! No niin, ihmiset. Meidän kämppä on kuin natsileiri tällä hetkellä. Täällä on vähän vielä sekasta ja muuta vastaavaa. Vai mitä, Kiri? Sä oot sotkenut täällä. No. Justukki on kussu ja paskanut pitkin kämppää, kun se suuttui mulle tänään aikaisemmin. Niin. Se oli vitsi, kun se vaan piti saada selitys, ei pissaa ja kakkaa. No, kumminkin. Ja nyt sä oot kala. Ruvetaan unboxaile, vai mitä? Mitä me unboxataan? Mä en sanon taas viiju. Viiju. Ken hakee se meidän viiju, niin ruvetaan boksailemaan tässä näin. Justukki saa kunnian boksailla boksin. Ei siis Xboxin. Joten sieltä tulee Börjiis. Joten vartaan asemia ja kuvataan kohta siinä kirjaa. Joten siinä se nyt on. Meidän paketti. Ja siinä on Kiri. Joten mä en tiedä, rupee availe. Katsotaan mitä Börjiä siellä löytyy. Hyi helvetti. What is that shit? Onko sä ihan fiilingeissä? Joo, mulla meni jotain silmää. Siinä se nyt on. Availlaan, katsotaan miltä se setti ja shit näyttää. Oh my god. That's pretty amazing. On yllättävän pieni. Ja tällainen sun takat ja sivusta ja alta ja joka paikasta. Ei muuta kuin open it. Joo, avataan. Tästä se oli yllättävän, eiköhän. Se hyvän näkyy taustalla meidän imuri- ja siivoustarvikkeet. Sori, täällä on ollut täys siivousriaha päällä. Meillä on tota siivous kesken. Ja avaamme tietysti tätä väärin päin. Näin! Nice. Mä otan tämän sinisen. Vittu, tää on söpö. Tää on ihan vitun söpö. Okei, onks tää niinku ihan lelu? Tää tatti on hyvä. Mä tykkään tästä tatista. Tää kuulostaa tosi väärältä, tiedän. Ei tää niinku tunnu niin se... En mä tiedä, tää ei... Kyllä mun mielestä toi Wii U:n kontrolleri tuntui muovisemmalta. Mun mielestä taas se ihan eri. Mun mielestä tää jotenkin tosi... Nää tuntuu tosi hepposilta, nää tatit. Nää tuntuu siltä, että nää vois mennä tosi helposti rikki. Poikki. Kun kattoo niinku... Mä en tiedä näkyykö se, miksei tää vitun paska tarkenna. Niin siis kattokaa kuinka ohut toi tatti on tosta. Siis ei se niinku sekä, että se, ei sekä niinku, että se ois ohut. Vittu, pitää antaa tarkennusta. Vaan niinku... Tää tuntuu niinku tosi... Vitun paska tarkennus. Eikö tunnukin? Tuntuu tosi sellaiselta, että niinku vois hajota kyllä tosi helposti. Niin, menee äkkiä tää satana nappi poikki. Joo. Mitäs nää? Miksi ne on täällä ylhäällä? No täällä alhaalla, mä en tiedä. Okei. Okay. Sitten jos tätä niinku pelais yhdellä kädellä. Ehkä se olisi niinku näin. Joo. Joo, no, ei. Kyllä mä voisin pelata ainakin. No, sä oot tommonen gay boy. No joo, mä oon gay.
Ja tässä on tää pääli. Käti ne ovat puhtaat. Semmonen. Ja tohon sivuihin tulee sitten tota... Noin kapistukset. Joo. Pöytään ne kapistukset siihen. Eikä liuuteta sillä niin, nää niinku liuutetaan, joo. Toinen like so. Mulla on jotain... Ei, mulla on kuvattu siikkiä koko päivä. No. Elikkä tämmönen... Tämmönen. Mä näyn siellä. Äiti, mä oon netissä. No kokeile, mitä se nyt tuntuu niinku... Tuntuu ihan... No kokeilepas. Otetaanpas toi vertailuks toi. Mennään vartaan paikka. No niin, pöriä. Mä en otan kans niinku tyypit. Niinku... Taas mä oon siellä. Tosi hassuu sillä niinku nää tatit on eri paikoissa. Se tuntuu jotenkin ihan vitun epäluonnolliselta, mutta nyt kun sä niinku oot sillain peliständissä, näit se istuu yllättävän hyvin. Ja niinku sitten tässä on tää vitun D-padi, seikö se nyt sitten on. Periaatteessa tästä nyt ei sitä kai tarvi mun mielestä välittää, et se kuvaan pelailee nyt. Mitä vittua täällä on? Tossa on virta, volyymi. Peli laitetaan niinku tonne. Luukkuun. Sinne laitetaan niinku se game ineen. Sillä on aika niinku pieni ja simppeli. Lataus on sitten tuo pohjassa. Joo, tosiaan anteeksi tosta taustalla sitten hölisee toi leikkari nelos on ollut koko päivän päällä. Mut niin. Joo, no ensimmäinen fiilis mulla on niinku siitä, tai niinku siitä, tästä ohjelmasta se, että niinku kun nää näpöt on täällä ylhäällä, esim. Tälleen näin, niinku, kun verrataan vaikka tähän Wii-ohjelmiin, niin näähän on niinku todella järkevästi tässä mun mielestä. Et niinku sit, se fiilis mulla tulee siitä, että kun sä yrität painaa näitä nappeja, niin tää tulee tielle tää tatti. Ja sama täällä, kun sun pitää niinku painaa täältä tälleen tai jotenkin. Mutta mulla on nyt pitkät kynnet, mutta siis tietty varmaan mitä tarkoitan kumminkin. Ja se jotenkin häiritsee mua, että miksei nää voi olla samalla niin, tavalla. Niinku tossa viivun ohjaamassa. Niin. Miksi tää punainen on erilainen, tää sininen, tää toinen puoli. Onko se niinku sit ihan tarkoituksella vai tota... Mikä siinä niinku niin, on? Onko siinä haettu sitä, että kun hän on pikkuohjaimet, hän on niinku periaatteessa yksi ohjain. Niin, se on helposti jotenkin pelata kaverin kanssa sillä. En mä tiedä. Jotakin sellaista siinä on haettu. Tosi outo. Mut joo, ja sitten toinen kanssa just niinku se, että nämä on tosi hepposen tuntuiset nämä tatit. Mä pelkään, että nämä hajoaa. Että jos vähänkään niinku pelaa silleen niinku tosi... Tai niinku silleen, siis... Pelaa ylipäätänsä niinku mä ite. Mä käytän tosi rajusti tatteja, mutta... Kuulosti väärältä. Mut sitten tässä kans niinku, tässä viivun ohjelmassa on niinku, tai pärissä, niin... Nää on ihan samalla tavalla kuin esimerkiksi DualShockissa, että niinku... Nää tuntuu tosi niinku... Pistäpäis ne ohjelmat rinnakkain, näytä siis paksuus siitä, että kuinka paksu ne on. Et on siinä niinku... Kevyttä. Niinku tota eroavaisuutta. Joo. Siis sillä on kuinka pieneen tilaan toi niinku switch on oikeesti saatu, niin se on aika nice. Ei siinä. Kurkataanko sitten tonne laatikkoon vielä uudestaan? Joo. Digina box. Sitten katsotaan mitä muuta täällä on täällä paketissa. Tässä on tää ohjainkolo laatikko. Tää on sit jotain shittiä kaikenlaista. Ja sitten on varmaan se docking stationi. Joo, mikäs tää on tota... Rannehihnat. Joo, kyllä. Ainakin yksi kappale siis. Joo. Näyttää olevan yksi kappale. No, laitan takaisin se tonne pussiin. Mut on siellä toinen, juu. Juu, on siellä kaksi. Eli kaksi rannejutskaa. Mä oon tosi informatiivinen. Tota, näitä tällaisia jutskia. Hei, nyt unplugaat sen. Kokeilepas. Elikkä siinä on niin kun montti.
noille pikukapuloille. Piku ohjelmas. Okei. Pakko napata kahvi. Joo, elikkä nää tulee... Tehdään näin, aika cool. No vaikka tossa on vähän parempi pelattavuus. Vittu toi on söpön pieni toi ohjelma. Tää on tosi söpö. Mä tykkään tästä jotenkin. No onko siinä erilainen tatsi? Tuntuuko se millään tapaa paremmalta? Tää tuntuu tosi pieneltä. Siis tää tuntuu pieneltä. No siis oot tottunut mun kanssa. Ja edelleen tässä on nyt sama juttu, että mä en oo tottunut, että nämä tatit on niinku tälleen. Kokeilepas käteeseen. Vertaas käteen. Eikö tullutkin tosi pieneltä? Siis toi näyttää sun käteen. Sun käteen ihan helvetin pieneltä. Ja niinku... No siis mä en tiedä, miten vitulla tätä pitäisi edes pitää kädessä. Niin. Kun nämä kaikki on supistettu sillä niinku tosi pienen, sillä niinku... Niinkun... Ja onks tää nyt tässä niinku Nintendo 64 all over again? Silleen tää on hankalasti kaikki. Niin, siis... En mä tiedä, mut sit kun rupee niinku ajattelemaan, että niinku liikkuminen onnistuu hienosti. Mun mielestä näiden näppäiden painelu onnistuu helpommin tän kanssa, koska näin vähän liikkuu ja kyllä se onnistuu. Mut niinku nää triggerit on jotenkin hankalat. Ei kyllä niinku... Joo, sä nyt tietysti sitten niinku silleen... Ollaan me sanottu mitään niinku positiivista tässä, että ollaan me vaan keskitytty negatiiviseen, mutta siis... En tiedä. Mun täytyy oikeasti silleen niinku ihan... Siis paha se on nyt sanoa, koska ei oo pelannut niin, vielä. Niinku ei oo pelannut vielä, mutta sit vasta niinku voi oikeasti sanoa, että kun on vähän aikaa pelannut ja muuta. Mut siis nythän tää tuntuu, mä voin sanoa rehellisesti, vähän lelulta. Joo, pikkasen, joo. Että niinku... Joo, siis se... Vittuu, se on niin muovista jotenkin. Niin on, ja tää on tosi kevyt. Mut se on tässä ihan kiva, että tää on tosi kevyt. Ja samoin tää, niin tän... Näytäpä sitä Switchin pädiä vielä. Joo. Tästä ei näyttämättä, että tässä on tosiaan tässä toisella puolella. On tää niinkun... Tämmönen jalkatuki tässä. Ja kun se laittaa pöydälle, siirrätkö vähän sitä ohjaita? Joo. Niin pari työkaveria sanoi, että se jää liian pystyyn tollain. Elikkä sun pitää niinkun... Niin, aivan. Elikkä siinä joo. Se jää jotenkin niinku kuulema liian pystyyn. Että siihen pitäisi ottaa semmonen niinku samanlainen kotelo, kuin mitä esimerkiksi tabletteihin myydään, niin sitten. Ja se on tosi herkästi lähtee irti se vitun jalka, mutta niin, se kuulema saa sitten niinku takaisin helposti. Niin, että se ei ole niinku mitään säätövaraa. Ei, että se on ihan vaan tommonen basic. Että kannattaa kuulema ostaa semmonen suojakotelo sitten. Mistä joo. Saa sen säätövaran tehtyä. Joo, se aika, kyllä se jää aika tolleen, sit joutuu sille. Eikö jos niinku haluais niinku pelata tuolla noin niinku pöydällä, niin tyyliin vittu ruokapöydällä tai niinku data pisteellä se onnistuu, muuta se jää liian alhaiseksi. Joo, kyllä. Mä niinku näit niinku painovertailua tästä, niin tää on ihan, nyt tää tuntuu helvetin painavalta tää viivun ohjaaja. Joo. Tosi painava, että niinku siihen verrattuna tosi niinku kevyt on tämä. Mitäs muuta täällä on? Onko siellä se telakka? Ihanaa. Niinku toi mikä on siistiä, niin toi paketti on pieni, siis toi niinku tuotteen niin pakkaus on sellainen pieni ja siro. Juu, tosi ja pieni. Heti mainittakoon, että pari työkaveria sanoi, että kun sä laitat ton padin tähän, se armuttaa sitä näyttöä. Oikeesti? Juu. Eikö siihen kannattaisi olla joku suojakalvo tai sitten yksi sanota mikrokuituliina siihen väliin, kun sä hivutat sen sinne? Juu. No sitä me ei varmaan testata laittaa sitä tähän ainakaan, koska... Todella itseasiassa. Ja siis... miten nyt on sitten kuullut, että tuolla on tosi naarmuttuvaa materiaalia toi. Ja toi näyttökin naarmuutuu tosi helposti. Että... Koko viton pädi ja muu hän hoitaa. Juu, kaikki on sellaista materiaalia, että mitään tarroja ei saa esimerkiksi laittaa. Että ei kuulemma käy hyvin sitten. Sitten rippaa paikat. Joo, no, kyllä. Tosiaan hötmipiuha. Virtajohto. Ja manuaali. Manuaali. Et tota... Vittu silviisi, se on pöri.
Ei tässä oikein muuta, siis... Onko tää niinku USB C-laturi, mikä on puhelimessakin vittu? Hyvinkin pitkälti. Mutta me varmaan kokeillaan tässä Justukin kanssa nyt virittää tää systeemi. Katsotaan miten me saadaan se tohon noin ja lyödään se tulille ja katsotaan mitä se telkkarin kautta näyttää. Eiks niin? Ihan näin. Joo, elikkä tosiaan mountattiin nyt toi switchi härveli tohon TV-tasolle. Kuvataan siitä kohta. Nyt toi laite sanoo, että laitan kapulat kiinni. Joten kapulathan menee kiinni. Anteeksi, huono kuvaus. Ja no, noin asetukset nyt luonnollisesti ei näy tohon noin, joten laitetaan asetukset kuntoon kohta jatketaan. Joo, elikkä siinä on toi Switchin telakka, se on helvetin pieni. Siinä oikealla on Wii U:n tuohon meidän ohjaimen lataustelakka. Et ei se iso ole, että katsotaan miltä se sitten näyttää, kun saadaan toi ohjaan käyttökuntoon. Ja niin päin pois, nähdään vaan sitten, että miltä se näyttää. No niin, elikkä nyt pitää laittaa tää itse ripuli siihen telakkaan. No niin, nyt on sitten toi itse kökkäre tuo mountissaan, joten... Ei muuta kuin let's fuck sitten. No, sä voit tässä tehdä tämän setin, mitä sä haluat. Ja... Otetaan pieni kuulija, joka soittaa kitaraa. Tai create your own icon. Mitähän se toimii? Kerrotaan. Niin. No. Aivan, täällä on paljon erilaista. Nää on Twilight-tyysissä. Joo, on kaikenlaista. Jotenkin ainakin tää graafinen niinku ulkoasu ja näkymä, niin tää on niinku Wii U-mainen mun mielestä. Tää on niinku... Juu, on kyllä. Vaan nimeen jehi. No niin, mäkin haluan. Kumpa mä tarvin? Molemmat. Missä tää niinku ajetaan? Elikkä täällä vasemmalla sä niinku liikutat ja painat sitten A on niinku. No okei. Okay. Ja mikä tässä on ainakin siistiä, kun sulla on tosiaan nää niinku kaksi kapulaa tässä. Niin siis tän käyttäminen on jotenkin tosi rentoa sillä niinku, että... En okay. Mä tiedä, se on vaikea selittää, mut niinku on tosi rentoa. Niin erilaista kuin esimerkiksi viillä. Juu. Mielestä paljon mukavampaa tunnusta jotenkin. Juu. Tää on aika pahis, mä oon tää. Ja sit tää on jotenkin, kun ne on niinku molemmissa, niinku omissa käsissään nää kapulat. Siis tää on niinku, tää on niin rento käyttää. Mä oon Mare. Noni, ja sä voit jatkaa. Ota siitä stöködit. Miten nuo stököt sitten lataa? Latautuuko ne tuon niinku standin mukana vai? Mitä tarkoittaa SR tai SL? Right ja left. Okay. Jokohan se voi olla. Miten se niinku SR ja SL? Niinku joo, sait left. Ai, right. No joo, sorry, anteeksi. Ei, joo, mä huomioin. Okay. Skip it away now. No. Set paretan control vitut. Juu, ei kiitos. Tuoli. Meillä ei ole latsi. Paitsi mä. Set up complete. Paina home button. Paina bootlessia. Okei, okay, kysyks... Niin, tää on nyt netissä. Tää paskalaja. Joo, joo, kyllä. Okei. Okay. Mitä kaikkea sitä nyt löytyy? Joo, eli tähän tulee sitten ne pelit, kun sulla on pelejä, niin näkyy ilmeisesti tässä. Mikä on sitten ostettu sieltä kuusisopista? Joten uutiset, mikä se toinen on? Uutiset? No, System update has arrived. Okei. Okay. Tää on siis jotain niinku... Täällä on ohjeita. Siis. Pro-tipsejä. Joo. Häkkiä. Täällä on sitten e-shoppi. Ei mennä sinne vielä. Joo, ei mennä sinne. Mikäs se on? Alvo, se on kuvi. Alvo, joo. Mä tosiaan otin tän kuvan vahingossa. Tässä pystyy siis ottamaan
sanoa, mistä mä painoin, kun mä olin mä en tiedä, siis pystyy ottaa siirrottaja ihan napin painalluksella. Mä oon tullut siinä varmaan joku konfi. Okei, okay, joo. Sitten tota, system settings. Asetukset. Blä blä blä, user me, amiibo. Kyllä niin tuossa on 26 gigaa tilaa. Jos sä menet tuon software-kohtaan, niin hakeeks sen päivityksen? Ei, okei. Okay. Niin, kyllä äsken. No. Sleep mode. Joo, kyllä. Nyt olisiko systeemissä? System update, siinä joo. No, pistä updatea. Jotain. No niin, nyt on jotain päivitetty. Jotain muuta kuin home menu. Start. Elikkä nyt ollaan. Me päästiin system settingsiin vielä, kurkaas nyt vielä, että onko siellä jotain päivitystä. Jos ei ole, niin sitten me ollaan niinku ready to go. Joo. Current versio, joo, no, okei. Okay. Joo, tosiaan tää hukkas netin, nyt voit ihan ready to go. Että tota niinku, siinä oli joku, eli joudutaan, okei, okay, nyt se on siis kondiksessa. Mutta nyt voidaan mennä sinne helvetin kauppaan. Mennään, ei shoppi. Ja tota niinku Justokin sanoi tosiaan, että tässä on niinku ollut siis kai, ota meitsi. Ja tässä oli ihan hirveästi niinku ongelmia tän nettikäytön kanssa. Et tota, ei muuta kuin sai niin. No niin, kaiken helvetin sekoilun jälkeen niin, ja salasana metsästyksen ja muun paskan, niin pääsimme vihdoin eteenpäin. Okei, joo joo, next next. Mitähän siellä on? Mitä? Selvä. Mitä? Mä olis nyt kattonut, mikä se errori on. Mä veikkaan, että se on se netti. Joo, nettiosetuksiin, sitten me konnektaan se uudestaan sitten, tiiätsä. Tää on ihan sekasin, se ei. Näin kahden vitun vapun jälkeen olemme vihdoinkin täällä, joten katsotaan nyt nopeasti, mitä pelejä täällä on. Ja tosiaan Laster Masteri, mitäs muuta siellä on? Se on tää, no mitä vittua, Bombermania. Mikä se tappelupeli siinä oikealla? Ai vittu, toi näyttää niinku heti hyvällä. Shovel Knight, Just Dance. Voi vittu. Hyvin vähän. No, varmasti. Mitäs on Coming Soon? No, Mario Kart Deluxe ja... Arms. Kato se tappelupeli, mikä siellä oli. Siinä. Ei. Oi, oi. Siis tää hyppii, mä en tiedä, mitä tää niinku tekee. Tää hyppii ihan vitusti. Onko sä nyt myös rikki vai? Todennäköisesti. Vai tota... Okei. Okay. Vittu kun taas ollu... Vittu kun taas ollu joku side-scrolli. Niinku niin kaksin peli. Et mennään ja vittu mätkitään kaikki paskaksi. No. Uwei. Tää hyppii siis... Ihan siis... Pistä se Fast RMX. Tää niinku kaksin peli lentele. Joo, no, tää itseasiassa voisi olla ihan hauska. Joo, joo, not bad. Siis joo, tää, siis niinku, mä en tehnyt tossakaan mitään, siis tässä nyt annas mulle tää, annas mulle kepula. Toi, siis kun tota painaa, tai siis kun selailee tuolla tatilla, niin se hyppii ihan pitusti niinku ympäriinsä, se ei hyppi pelkästään. Joo, näköjään joo. Joo, siis toi on niinku kans minkä huomasin heti, että... Tää vaatii opettelua vissiin. Tää on vitun herkkä tää, niinku tää. Ehkä vähän liian herkkä mun makuun, että sit tästä mä just puhuin, niinku tottien ei pidä olla tollaset tollakaan. Kokeillaan sen vielä, mennään siihen vitun A ja B näppäimet. Itse asiassa täällä on niinku... Grip kautta order. Okei, okay. Joo, back. Mikä on L ja R? Ei nämä. Okei, okay. Mä oon pois tästä. Pitäisi niinku kalibroida.
Siis just tällään panovoisemmalle, niin se hyppää tollain. Joo. Tosi herkkä. Se on ihan vittuun tää mun juttu. Ja alas ja ylös se on niinku semihelppo. Ja pyörittely on ok. Okei. Tää menee tolla niinku hassusti vinoon. Tää on vitun vaikea niinku haltsata, että miten tää menee. Totta kai niinku ankaralla opettelulla ja tällä enää niinku hän sitten menee, mutta niinku... En tiedä, vittu siis jotenkin hankala käyttää. Motion controls. Mikäs vittu se niinku sitten on? Onks se niinku nämä? Joo, tää vähän niinku huutais nyt sitä peliä vielä. Kaikista oleellisen puuttuu. No niin, nyt on testioissa vielä sitten niinku toi Switchi siinä niinku ns. No, käsikonsolimoodissa. No, kerro. Miltä se tuntuu, kun se on niinku nyt tossa... Ja hyvältä, siis näen itseni pelaavan tällä, siis niinku... Tosi hyvä varmaan, mut... Edelleen, siis mua ärsyttää tämä. Mua ärsyttää ihan vitusti tämä vitun mötikkä. Siis, ei sen kuulu olla näin, että nämä napit on täällä ylhäällä. Mä en pysty. En ehkä kestä. Niin sä et diilaa sitä. Siis joo, ei sen niinku kuulu silleen mennä, että mä niinku hipelöin tätä tattia. Sorry. Koskettelen tätä tattia samalla, kun mä yritän painella näitä. Niinku näitä nappeja tässä näin, et jotenkin... Mut ehkä siihenkin tottuu. Ehkä. Mut siis en tällainen niinku... En katsomalta en tykkää. Joo. En tykkää kyllä siitä, mut muutenhan siis tää on tosi niinku kiva. Kiva juttu. Tuntuuko se hyvältä paskalta? Mikä täällä on? Ja tosiaan tässä on tämä. Tällä otetaan screenshotti tällä. Tuo on tosi varmaan ilotonta sitten kun pelaa, niin... Mut mitä hyötyy sitten niin kun ottaa screenshotteja, jos niitä ei saa niin kun, mitenkään niin kun suoraan niin kun Facebookiin tai jotain? Onko se varma? No mene sinne albumiin ja kato pystytkö tekemään jotain. No. Album. Editing and posting. Mutta mä veikkaan, että tää postataan Miiverseen tai johonkin sellaiseen. No kato. Post. Markku. Kyllä niin postataan sinne Nintendon omaan. Kato Facebook ja Twitter. Nice. Se nyt ei näy tähän kameraan, koska no venasetkin. Kohta näkyy. Siinä. Facebook ja Twitteri voi siis postata. Mä oon yllättynyt, Viula ei pysty. Ei pystynyt jo, se oli vaan se mitun Mii-paskaa. Joo, se mitun Mii-verse. Oliko siellä mitään muuta mestoja? Ei, Twitteri tai Facebook. No, Twitteri ja Facebook. Ne on ne tärkeimmät. No okei. Okay. Aika nice. En olisi uskonut kyllä, että pystyn. No. Joo. Ei siinä. Siis tosi niinku... Mukavan oloinen. Vielä häiritsee toi ohjaa, mutta ei kyllä se ehkä sitten tota... No tähän asti mitä kautta 5? Idealle, setille. Niin kuin tällainen niin kuin ensituntumalta. Ensituntumalta. Ensipurasu. Niin kuin siis matkakonsolina ja käsikonsolinahan tuo voi olla vitun hauska. Et silloin kun me mennään sinne teille Kouvolaan ja sitten kun meillä on vaikka... No siis tää on vaan esimerkki, vaikka meillä olisi Mario Kartti tossa. Sitten meillä on molemmilla oma pikku tökö-ohjaa. Niin me voidaan vittu niillä pelata tota vitun peliä. Mut mul... Taas herää kysymys, että millä vitulla sä lataat noita vitun tökö-ohjaimia? Et pitääks olla laturissa, eikä toi koko paska, ja sit sä vasta lataat. Niinku, noi latautuu ton niinku padin mukana samanaikaisesti, kun toi itse padikin.
Koska eihän niissä ole mitään erillistä paikkaa tai piuhaa noille vitun kontrollereille. Niin, meneekö tää niinku, meneekö tää tohon noin, kun nää ohjelmat on kiinni? Mene. Juu. Okei. Okay. Siis mä en oikeesti osaa sanoa, mä en osaa sanoa mitään. Ideana toi on ainakin vitun siisti ja niinku mielenkiintoinen. Että mitä, siis mitä kautta viisi tää olis? Että sit kun saadaan joku peli, tuon verran, että sieltä odotan kyllä kovasti. Haluan kokeilla, miten tää toimii. Mieli saattaa muuttua paljonkin, että... No sit kun pääsee pelaamaan, sit kenttäkokeilu on suoritettu. Niin. Että tota, saattaa olla ihan eri meininki ja fiilis koko vehkeessä niin. Sitten, kun siinä on päässyt niinku pelien tiimellykseen. Tykkään tosi paljon siitä ideasta, että kun... Just esimerkiksi kun mä lähden vaikka Kouvolan bussilla, niin mä voin ottaa tän mukaan ja pelata. Siinä samalla. Ja tossa on niinku helppo ja pieni toi virtalähdän ratkaisukin. Siis se on vähän niinku puhelimen laturi, kun taas tässä Wii U:ssa on ihan vitunmoinen mötti. Se laturi. Ja mä tosiaan viimeksi kun mä kävin Kouvolassa, niin mä tosiaan pelasin Wii U:ta bussissa, että se oli vähän silleen, että mulla oli niinku konsoli niinku, mä olin niinku istunut siellä ikkunan puolella, mulla oli niinku konsoli laitoin tohon noin seinän ja mun väliin ja siinä oli sitten se kauhean johto helvetti siinä vieressä ja nyt ei ole niinku sitä ongelmaa. Niin, että mä näen pelaavani tätä niinku bussissa. Mitä se tekee plussa ja miinusnäppäimestä tässä puhutaan? Ei mitään. Pystytkö näytön kirkkautta säätää? Niinku varmaan sitä sieltä asetuksista pitää käydä katsoa. Totta, se voi olla. Screen brightness, kyllä. Mennään asetkin, mä laitan tän. Ja sitten säädän vaan niinku, vaikka pistä vaikka... No toi erohan vittu päivällä yöllä mun mielestä aika hyvin. Pitäisikö toi automaatti brightnessi heittää vittu, että se ei pomputtele sitä koko aikaa sitä? Mitä? Joo. Ei huono. Joo, odotan kovasti, että pääsee testaamaan pelejä ja muuta niin... Fiilistelään. Niin. Wow. Tosi siis ihan kiva. Mä tykkään kyllä tästä niinku päristeitestä kovasti. Ja tää on tosi köykäinen. Siis tää on ihan vitun köykäinen. Sitten kun tosiaan kuuloke mesta on tossa noin ja pelihuolet sun on tossa noin, niin kyllä sitä mielellään pelaa. Siis tää on niinku siis loistavaa ajan vietettä esimerkiksi, kun se on vitun pitkällä ja tylsällä automatkalla. On kyllä joo. Että toi on siinä nähden pelastus. Ihan saatanan köykäinen. Hyvä niinku kuuloke liitäntä niinku paikka mun mielestä. Just tossa noin. Pieni laturi ja tällainen näin, niin... Mä haistoin sen. Niin, toi on pitkän matkan pelastus. Kyllä, todellakin. Nintendo Switch. Miten nyt kun tätä tosiaan, kun tätä on pelannut nyt jonkun aikaa, niin kyllä tähän ohjaimeen tottuu. Onneksi. Mä pelkäsin, että tähän ei totu, mutta kyllä tähän tottuu. Kiitos, Linkki. Joo. Voi että. Kiitos kovasti. No niin, nyt ollaan testautu Switcheroo, katsottu vähän ihmetelty, että millainen tuo laite on ja ihan siistiltä vaikuttaa, että peliä se huutaa, eikö se? Kyllä, siitä. Mut joo, kaikki tämä Switch-sekoilu ja hässäkkä on Twitch-käyttäjän Linkki alaviiva. Hänen ansiotaan tämän paskauten. Kiitos. Kiitos. Kiitos, Linkki. Aivan mahtavaa, ihanaa. Kiitos. Nyt niinku nörttiperhe voi jatkaa elämäänsä. Hassuin tuloksi. Mut kiitoksia sulle. Kiitoksia, aivan mahtavaa. Jatketaan tätä videoa mahdollisesti sitten, kun me joskus saadaan joku vitun peli tähän näin, niin... Testataan että... Millainen laite sitten on niinku... Pelien tiimellys. Niin. Tää mitään. Me jatketaan täällä kotona hinailua. Kiitos te, kiitos me, kiitos Linkki ja niin päin pois. Se on moro.